Helmikuun 13. vuosi 1956. Moskova. Kremlin sainien sisällä jossakin sivelemään ala Neuvostoliiton johtaja Nikita Hruščov istuupää itenessä ääressä. Edessään hänellä on tiedostoja, salaisuuksia, raportteja pienestä napurimasta pohjoisen suunnalla. Suomi. Se maa, joka oli taistellut häitä vastaan sodassa. Se maa, joka NYT yritti tasapainoilla ideen ja lännen välisekvin käiden päälle kulkea sirkuksessa. Hruščov luki raportit läpi. KGB:n miehet olivat tehneet DNS:ää huolellisesti. He olivat tavanneet tämän Kekkonen nimisen miehen. Pääministerin. Kunnianhimoisen. Taitavan. Ja ennen kaikkea itsenällisen. Miehen, joka ymmärsi, miten asiat toimivat. Miehen, jonka kanssa voisi tehdä liiketoimia. Ei sentimentaalinen idealisti kuten se vanha Paasikivi, joka oli liian ilpeä, liian riippumaton. Ei, Kekkonen oli joustava. Kekkonen kuunteli. Hruščov nostaa puhelimen. A přehlasované antaa määräikseen. Yksinkertaisen määräikseen, joka muuta kokonaisen kansakunnan kohtalon. Tukekaa Kekosta. Varmistakaa, että přehlasované voita. 2 päivän kuluttua Suomen presidentin valit ratkeavat. Ja Moskova on päättänyt, kuka voita. Samana iltana Helsingin Tehtaankadulla Neuvostoliiton suurlähetystön pimaissa toimistoissa 2 miestä odottavat. Mihail Kotov ja Viktor Vladimirov. KGB:n agentteja. He ovat ne, jotka ovat raportoineet Hruščoville. Ne, jotka ovat tavanneet Kekosta. Ne, jotka NYT istuvat ja odottavat ohjetta. Kun ohje saapuu, se on selfie. 15 minuuttia eli puoleneen he kutsuvat 2 sumalaista miestä luoksen. Hertta Kuusinen ja Velpesi. Suomen kommunistisen puolueen johtajat. He saapuvat häiressä. Sala. Kuken ei saa tietää tästä tapaamisesta. Kotov ja Vladimirov eivät häl dokumentin. Sehken. Sen on allekirjoittanut Neuvostoliiton ulkoministeri Vyacheslav Molotov itse. Viesti on kristallinkirkas. SKDL:n valitsijamiehet eivät saa äänestää Paasikiveä. Sen sijaan heidän on varmistettava, että Urho Kekkonen pääsee 3. kierroksella. Ja jos mahdollista, että Kekkonen voittaa koko valin. Kuusinen ja Pesinen kittelevat. He imertävät. Heille ei ole vaihtoehtoa. Moskova on puhunut. Ja kun Moskova puhuu, Suomen kommunistit totelevat. Enä. He lähtevät suurlähetystöstä kello 4 aiken aamujälle. Ulkona sata lunta. Helmikuun ankara kelmis pyreikäs voihin. Mutta heidän mielessään PRI vein yksi ajatus. Heillä on 48 tuntia aika organisoida koko operaatio. 48 tuntia aika vakuuta 63 valitsijamiestä siitä, että heidän on tehtävä juuri niin kuin Moskova keskii. Helsingin kaduilla on hiljaista. Kaupunki nukuu. Mutta jossain eduskuntatalon lähistöllä valot palavat ihe. Urho Kekkonen on hereillä. Přehlasované ei nuku paljon enää päivinä. Přehlasované tietää, että hänen elämänsä tärkein taistelu alkaa 2 päivän kuluttua. Přehlasované tietää, että kaikki riippuu muutamasta äänestä. Muutamasta valitsijamiehestä, jotka satavat vielä vaihtaa mielensä viime hetkellä. Kekkonen istuu kirjoitusepää itenessä ääressä. Edessään hänellä on lista. Sitä kaikista 300 valitsijamiehestä. Přehlasované on merkinnyt tarkasti, kuka äänestää ketä. Tai ainakin kuka on luvannut äänestää ketä. Sillä Kekkonen on opinut, että politiikassa lupauksilla ja teoilla on 2 eri asiaa. Hänen laskujensa mukaan hänellä on 150 varma ääntä. Täsmälleen tarpeeksi voitakseen, jos kaikki menee suunnitelmien mukaan. Mutta jos yksikin hänen kannataistaan petee, přehlasované vie. Jos yksikin valitsijamies vaihtaa mielensä, 6 vuotta valmistelua ja kampanjointia menee hukeen. Přehlasované ajatelije SKDL:n valitsijamiehiä. 63 ihmistä. He ovat äänestäneet ensimmäisellä kierroksella omaa ehdokastaan Aino Kilpeä. Mutta NYT, kun Kilpi on pudonnut pois, heidän on tehtävä valinta. Kekkonen vai Fagerholm.
Maalais liiton mies vai sosiaalidemokratien ehdokas. Kekonen hymyilee kilmesti. Přehlasované AN tietää, miten tulee tapahtuman. Přehlasované AN jahnen luotomiehen se kusta vilkuna olivat tavanit nuo 2 VNL iste miesten muutama päivä sitten. He olivat keskustelleet. Vakuutelit. Luvanet. Ja NYTH přehlasované AN odota, että Moskova teki PETXN. Ne ei tarvitse odota kauan. Seuraavana aamuna helmikuun 14. Kekonen saa viestin. Hienovaraisen viestin, joka saapuu kiertoteitse. Moskova tuki hoente. SKDL:n valitsijamiehet saavat ohjen äänestää hoente. Kaikki on valmista. Mutta Kekonen ei ole tyhmä. Přehlasované AN tietää, että VNL-isten tuki tulee hintaan. Se tuki merkitsee, että přehlasované AN on heil velka. Se tuki merkitsee, että kun přehlasované AN on presidentti, nen on místettävä, kuka hned sin sai. Nen on oltava Moskovan isteve. Moskovan liitolainen. Moskovan mies sumissa. Onko se hinta, jonka přehlasované AN on valmis maksamaan? Ko presidentin virka sen arvoinen? Kekonen katsoo ulos ikkunasta. Lumisade on lakanout. Taivas on harmaa ja matala. Přehlasované AN ajatelije koko matka, joka on johtanut tehen hetken. Kaikki ne vuodet PE-ministerine. Kaikki ne taistelut puolueen sisällä. Kaikki ne kompromissit, joita přehlasované AN on tehnyt saavutaksen temen kohdan. Přehlasované AN místa, miten jotkut hänen oman puolueensa jäsenet olivat jopa perustaneet salaisen seuran hoente vastaan. Kerho 56 he kutsuivat site. Haiten ainoa tarkoituksensa oli estää hoente tulemasta presidentiksi. Maalaisliitolaiset hänen omat puoluekaverinsa olivat hoente vastaan. Přehlasované AN místa mies kaiken sen loanhaiton, joka oli levinnyt hoente vastaan kampanjan aikana. Hänen juomisensa. Hänen näisäikeilunsa. Hänen olemuksensa. Kaikki se oli tuotu julki. Kaikki se oli kääiteti azena hoente vastaan. Mutta přehlasované AN oli selvinnyt. Přehlasované AN oli taistelut. Ja NYT kun voito oli lähellä, niin lähellä, että přehlasované AN melkein tunsi sen käsiseen, přehlasované AN ei aio antautua. Toisaalla Helsingissä Karl August Fagerholm istuu mies valvailla. SDP:n ehdokas eduskunnan puhemies, mies joka oli ollut PE-ministerinä 3 kertaa. Přehlasované AN oli ollut ennakkosuosikki. Přehlasované AN oli se, jonka kaikki odotivat voitavan. Fagerholmilla on mies lista. Listan mukaan hänellä on 149 varma ääntä. Yksi vähemmän kuin tarvitsee. Přehlasované AN tarvitsee yhden lisää äänen voitaksen. Vain yhden. Přehlasované AN ei läpi nimiä. Ketkä voisivat vielä vaihtaa mielensä? Ketkä voisivat olla avoimia suostutelu? Ruotsalaisen kansanpuolueen valitsijamiehet. He olivat äänestäneet ensimmäisellä kierroksella omaa ehdokastaan, Ralf Terngreniä. Mutta NYT Terngren oli pudonnut pois. Häiten äänensä olivat vapaana. Fagerholm tietää, että hänen puolueensa on tehnyt kaiken voitaksen houkutella NYT valitsijamiehiä puolelleen. He olivat puhuneet, neuvotelit, luvanet. Mutta RKP:n miehet olivat vaikeita. He pelasivat omaa peliään. Heille oli omat intressinsä. Ja sitten olivat nuo kommunistit. SKDL N63 valitsijamiestä. Fagerholm tietää, että jos přehlasované AN saisi häiten äänensä, voito olisi varma. Mutta se on mahdotonta. Kommunistit eivät koskaan äänestäisi sosiaalidemokratia. Ei sen jälkeen, mitä oli tapahtunut. Ei sen jälkeen, kun sosiaalidemokraatit olivat torjuneet häiten ehdotuksensa. Fagerholm huokaisee. Přehlasované AN tuntí vesimikseen haipifen luihinsa. Přehlasované AN on 64 vuotta vanha. Přehlasované AN on palvelut maatan koko ikänesee. Ja NYT kun přehlasované AN voisi saavuta korkeimman viran, kaikki NYT riipuvan tekijöistä, joihin přehlasované AN ei voi vaikuta. Přehlasované AN ajatelije kekosta. Ste miestä, jota přehlasované AN ei kosken ole isin imertenet.
Kekonen on kvin monipeinen hirviö. Haa přehlasované AN puhuu eri tavalla eri ihmisil. Haa přehlasované AN lupa eri asioita eri rihmil. Haa přehlasované AN on mestari manipuloinnissa, mestari poliittisissa pelaamisissa. Mutta onko se hyve eija presidentille? Piteisikö presidentin olla rehellinen, suoraselkeinen, luotettava? Vai piteisikö presidentin olla juuri sellainen kuin Kekonen joustava, itenäälinen, valmis tekemään mitä tahansa saavutaksen tavoittiensa? Fagerholm ei teete vastausta. Haa přehlasované AN tietää vein, että 48 tunnin kuluttua kaikki selviää. 48 tunnin kuluttua Suomi saa tietää, kuka johtaa maata seuraavat 6 vuotta. Mutta NYT eneiden viimeisten tuntien aikana molemmat miehet pelaavat viimeistä peliään. Helmikuun 14. iltapäivä. Eduskuntatalossa on vilkas tunnelma. Valitsijamiehet alkavat kokoontua. He tulevat ympäri maata. Jotkut junalla, jotkut autolla. He tulevat tietäen, että heidän äänensä ratkaisee maan tulevaisuuden. He heittävät keiteen kiihkitä keskusteluja. Puolueiden edustajat yrittävät viime hetkellä vaikuttaa valitsijamiehään. Lupauksia tehdään. Ukauksia lausutaan. Kauppoja yritetään. SKDL:n valitsijamiehet kokoontuvat oman ryhmänsä. Herta Kuusinen ja Velpesi puhuvat heil. He kertovat, miten Moskova odottaa. He selittävät, miksi on tärkeää, että Kekonen voittaa. He vakuutavat, että tämä on ainoa oikea tapa. Mutta kaikki eivät ole tyytyväisiä. Jotkut valitsijamiehistä kysyvät, miksi heidän pitäisi äänestää maalaisliiton miestä. Miksi heidän pitäisi auttaa Kekosta, joka ei ole koskaan ollut heidän ystävänänsä? Miksi heidän pitäisi noudata Moskovan keskiä? Kuusinen ja Pesi selittävät kärsivällisesti. He puhuvat suuresta politiikasta. He puhuvat Suomen asemasta IDN ja lännen välissä. He puhuvat siitä, miten tärkeää on, että Suomella on presidentti, johon Neuvostoliitto luottaa. Ja lopulta valitsijamiehet ne äkittelevat. He imertävät. Tai ainakin he sanovat imertävänänsä. He lupaavat tehdä niin kuin heiltä pidetään. Mutta lupauksilla ja teoilla on 2 eri asiaa politiikassa. RKP:n valitsijamiehet kokoontuvat myös oman ryhmänsä. Heidän joukossen on 2 miestä, jotka tulevat olemaan ratkaisevassa asemassa. Werner Korsbäck ja Ture Holsten. Molemmat ovat luvanneet äänestää Fagerholmia. Molemmat ovat sanoneet, että he tukevat sosiaalidemokratien ehdokasta. Mutta he ovat myös pragmatisia miehiä. He ymmärtävät politiikan realiteetit. He tietävät, että jos Kekonen voittaa ja kaikki eniten siltä, että hän přehlasované AN voita on parempi olla voitajan puolella kuin VN. Ja niin he alkavat miettiä. Pitäisikö heidän pitää lupauksensa? Vai pitäisikö heidän tehdä se, mikä onkaan itsenällistä? Pitäisikö heidän äänestää esittämänsä mukaan vai äänestää mukaan? Iltapi menee. Lumi alkaa jälleen sata. Helsingin kaduilla ihmiset kiiruhtavat koteihinsa. Huomenna on suuri päivä. Huomenna koko kansakunta odottaa. Mutta niillä muutamilla, jotka tietävät, mitä kulissien takana tapahtuu, huominen ei ole epävarmuuden päivä. Se on päivä, jolloin kaikki valmiiksi sovittu draama esitetään. Päivä, jolloin Moskovan tahto toteutuu Suomen maaperällä. Kekonen istuu vielä kerran kirjoitussepää itenässä edessä. Haa přehlasované AN katsoo listansa. 150 ääntä. Se on kaikki, mitä haa přehlasované AN tarvitsee. Ja NYT kun VN-liset ovat antaneet lupauksensa, nuo äänet ovat hänen. Ellei jotain mene vikään. Ellei joku peteisi hoente viime hetkellä. Ellei joku valitsijamies pääteisi äänestää omaa tuntoaan. Mutta Kekonen ei usko oman tuntoon politiikassa. Haa přehlasované AN uskuu valtaan. Haa přehlasované AN uskuu pelkoon. Haa přehlasované AN uskuu siihen, että ihmiset tekevät lopulta sen, mikä on heil edullisinta. Ja haa přehlasované AN on varma, että enemmistö valitsijamiehistä ymmärtää, että hänen tukemisensa on heil edullisinta. Fagerholm kevlii Helsingin kaduilla. Haa přehlasované AN tarvitsee reitistä ilma. Haa přehlasované AN tarvitsee hetken rauha ennen huomista myrskyä.
Umila skoutuhnen hartioilen. Há přehlasované AN nosta katzen tajvasen. Tehtienté itisi olasiele jossain, mutta pilvet paitevet kaiken. Há přehlasované AN ajateli je elemenese. Keikea site, mite há přehlasované AN on saavutanut. Keikea site, mite há přehlasované AN on uhrananut. Ja NYT kun há přehlasované AN on niin lähellä lopua, há přehlasované AN mieti, oliko se kaiken arvoista. Jos há přehlasované AN viehumena, historia místa hned míhene, joka Melkin vojiti. Melkin saavuti. Melkin tuli presidentiksi. Mutta Melkin ei ole kosken tarpeeksi hyve. Há přehlasované AN KNT takaisin kohti kotian. Humena há přehlasované AN neký. Humena há přehlasované AN tietee. Humena kaikki ratkea. Helsingin ila Y přehlasovaného laskoutuu. Kaupunki rauhoituu. Mutta jossakin salaisissa huneissa suunnitelmia tehdään niche. Viime hetken lähikite. Viime hetken peinostusta. Viime hetken kaupoja. Sele valta ei kosken nuku. Ja ne, jotka tavoittelevat valtaa, aivet lepää ennen kuin taistelu on voitettu. Helmikuun 15. valipäivän aamu. Aurinko nousee harmaan taivaan takaa. Umipaitee Helsingin kadut. Eduskuntatalon edessä alkaa jo kertiä ihmisiä. Toimittajat, utelijat, kansalaiset, ne jotka haluavat olla mukana historiallisessa hetkessä. Sisällä rakennuksessa valmistaudutaan. Päitet laitetaan peikalen. Urnat tuodaan esiin. Äänestislipuja tarkistetaan. Kaikki on oltava tää idealiste. Kaikki on oltava lain mukaan. 300 valitsijamiestä. 300 ihmistä, joiden käsissä on koko kansakunnan tulevaisuus. O3 iltapäivällä valitoimitus alkaa. Puheenjohtajana toimii pääministeri Urho Kekkonen itse. Ironista. Mies, joka tavoittelee presidentin virka, johtaa valitoimitusta, jossa hänet valitaan. Ensimmäinen kierros alkaa. Yksi kerrallaan valitsijamiehet astuvat esiin. Yksi kerrallaan he pudotavat lipunsa urnaan. Yksi kerrallaan he tekevät valintansa. Tulokset ovat odotetut. Jokainen valitsijamies äänestää oman puolueensa ehdokasta. Kekkonen saa 88 ääntä. Fagerholm saa 69. SKDL Enkelpi saa 63. Kokoomuksen Tuomioja saa 60. RKP Terngren saa 19. Kansanpuolueen Rydman saa 1. Kuken ei saa enemmistöä. Ale jatkuu toisella kierroksella. NYT alkaa neuvotelut. NYT alkaa todellinen peli. HITVlle on tungosta. Valitsijamiehet muodostavat ryhmiä. Puolueiden johtajat kiertävät. Puhutaan, neuvotellaan, peinostetaan. Istuva presidentti vanha Juho Kusti Paasikivi on mies peikala. 85 vuotta vanha. Vesinit. Daihe vaikutusvalteinen. Kokoomuksen RKP:n ja osin kansanpuolueen valitsijamiehet lähestivät häntä. He ehdotavat, että Paasikivi asettuu ehdolle. Että há přehlasované AN jatkaa vielä 1 kauden. Että há přehlasované AN pelastaa maan Kekoselta. Paasikivi kuuntelee. Há přehlasované AN on vanha, mutta ei kuuro. Há přehlasované AN imertee, mitä tapahtuu. Há přehlasované AN imertee, että nämä miehet ovat epätoivoisia. He ovat valmiita mihin tahansa esete exen Kekosen. Mutta Paasikivi on mies realisti. Há přehlasované AN tietää, että hänen ikänsä on liian korkea. Há přehlasované AN tietää, että hänen terveytensä on heikko. Há přehlasované AN tietää, että há přehlasované AN ei jaksa enää 6 vuotta presidenttinä. Ja ennen kaikkea há přehlasované AN tietää, että SKDL en valitsijamiehet aivet tuhoente. Moskova on päätetänit. Ja kun Moskova on päätetänit, miten ei voi tehdä. Mutta ilpeis voita järjen. Tai ehkä Paasikivi haluaa vielä kerran tuntea valta, tuntea, että há přehlasované AN on tärkeä, tuntea, että ho ente tarvitaan. Há přehlasované AN suostuu. Há přehlasované AN asettuu ehdol toisel kierroksel. Utinen levěje no pasti. Paasikivi on mukana.
Vanha presidentti taistelee vielä kerran, toinen kierros alkaa. Jenite salissa on kesin kosketeltavaa. Jokainen tietää, että tämä kierros on ratkaiseva. Tämä kierros eniten, kuka pääsee lopullisella kierroksella. Äänet lasketaan. Varatumari Olavi Salervo lukii nimeä. Yksi kerrallaan. Hitasti. Tuskallisen hitasti. Kekkonen 102 ääntä. Fagerholm 114 ääntä. Paasikivi 84 ääntä. Fagerholm on johdossa. Kekkonen on toisena. Paasikivi on kolmantena. Mutta kumpikin ei ole saanut enemmistöä. Ale jatkuu kolmannella kierroksella. Ja kolmannella kierroksella vain 2 ehdokasta voivat olla mukana. Fagerholm ja Kekkonen. Paasikivi on pudonnut pois. Vanha presidentti seisoo hetken peikallaan. Hänen kasvonsa eivät enää mitään. Mutta sisälle haa přehlasované ään polta. Enää ei riitis. P. Haa přehlasované ään, joka oli ollut presidentti 10 vuotta. Haa přehlasované ään, joka oli pelastanut maan sodan jälkisestä kaauksesta. Haa přehlasované ään, joka oli rakentanut suhteen Neuvostoliituun. Haa přehlasované ään putoa pois Queen Mikekin merkityksetään ehdokas. Adjutantti Urpo Levo neký presidentin kasvojen punastuvan. Haa přehlasované ään neký vihan velkovan silmise. Haa přehlasované ään ei ole kosken nenit Paasikive ene iné vyhajzena. Paasikivi enti ja lehtí. Haa přehlasované ään ei sanou mitään kenalekeen. Haa přehlasované ään ei katso ketään. Haa přehlasované ään vein lehtí. Ja kun haa přehlasované ään lehtí, haa přehlasované ään tietää, etehnen aikansa on ohi. Historia on je tenit hned takzen. Mutta eduskuntatalo on je mystiiri. Miksi Paasikivi putosi? Ne piti saada ainakin 84 ääntä, jotka haa přehlasované ään sai. Mutta missä olivat muut? Missä olivat ne valitsijamiehet, jotka olivat luvanit äänestää häntä? Vastaus on yksinkertainen. SKDL:n valitsijamiehet eivät äänestäneet Paasikiveä. Sen sijaan he jakoivat äänensä Kekkosen ja Fagerholmin kesken. Täsmälleen kuten Moskova oli keskenit. Kuken ei tiennyt tätä etukäteen. Paasikiven kannatajat olivat luulit, että kommunistit noudateisivat Moskovan venhoja ohita ja tukisivat vanha presidenttiä. Mutta Moskova oli vaihtanut mieltään. Ja kun Moskova vaihtoi mieltään, kaikki muuttui. NYT-sali on tää inene huhuja. Ketkä kommunistaista äänestivät ketä? Kuinka moni äänesti Kekkosta? Kuinka moni Fagerholmia? Kuken ei teete varmasti. Mutta kaikki tietävät, että jotain outoa on tapahtunut. Kolmannen kierroksen välitauko kestää 4 tuntia. 4 tuntia kiihkitä neuvotteluja. 4 tuntia painostusta. 4 tuntia viime hetken kaupoja. Fagerholmin lairi on varma voitosta. Heillä on 114 ääntä toiselta kierrokselta. He tarvitsevat vain muutaman lisää äänen voitakseen. Ja ne äänet voivat tulla monesta peikasta. Paasikiven kannatajista. Kansanpuolueen valitsijamiehistä. Ehkä jopa muutamalta maalaisliitolaisilta, jotka eivät pitä Kekkosesta. Kekkosen lairi on hermostuneempi. Heillä on vain 102 ääntä. He tarvitsevat 49 lisää ääntä. Ja missä he saavat ne? SKDL:stä. Kaikki riippuu SKDL:stä. Jos SKDL 63 valitsijamiestä äänestävät yksimielisesti Kekkosta, haa přehlasované ään saa 165 ääntä. Se on enemmän kuin tarpeeksi voituun. Mutta jos edes yksi heistä äänestää Fagerholmia, tilanne muuttuu. Jos edes yksi heistä päätetään olla äänestämättä, Kekkonen voi hvitä. Kekkonen tietää tämän. Haa přehlasované ään kevlíká i tevile. Haa přehlasované ään ei voi olla mukana neuvotteluissa, koska haa přehlasované ään on puheenjohtaja. Mutta hänen miehensä ovat aktiivisia. Tuosta velkuna puhuu kommunistien kanssa. Vakuuta. Lupa. Uhka. Viesti on selfe, Moskova haluaa Kekkosen. Moskova odottaa, että te äänestätte Kekkosta.
Joste ete eneste kekosta olete petenet Moskovan. Ja kuken ei pete Moskovaa ilman seurauksia. SKDL en valitsijamiehet kokoontuvat. He keskustelevat keskenään. Jotkut heistä eivät pite kekosesta. Jotkut heistä haluaisivat äänestää Fagerholmia. Mutta he kaikki tietävät, miten Moskova odottaa. Ja he kaikki pelkäävät, mitä tapahtuu, jos he eivät totele. Hertta Kuusinen puhuu hail. Há přehlasované en místu tahajte puolueen kurista. Há přehlasované en místu tahajte siitä, että he eivät ole täällä yksityisen keläine. He ovat täällä kommunistisen liiken edustajina. Ja kommunistinen liike totelee neuvostoliitoa. Velpesi on kovempi. Há přehlasované en sanoo suoraan, joste ete äänestä kekosta, taitet erotetaan puoluista. Taitet laimataan peturiksi. Taiten poliittinen urane on ohi. Iksi Keralan valitsijamiehet ne ekittelevat. He lupaavat äänestää kekosta. Kaikki 63. Yksimielisesti. Mutta toisaalla RKP:n valitsijamiehet kokoontuvat mies. Heille on 19 miestä. 14 heistä on luvannut äänestää Fagerholmia. Se tarkoittaisi, että Fagerholm saisi 183 ääntä. Tarpeeksi voituun. Mutta kaksi enemmistä miehistä epäreivät. Werner Korsbäck ja Ture Holsten. Molemmat ovat luvanneet Fagerholmilla. Molemmat ovat kertoneet sosiaalidemokraateille, että he tulevat tukemaan heidän ehdokastaan. Mutta NYT, kun he näkevät, miten tilanne kehittyy, he alkavat miettiä uudelleen. Korsbäck on vanha poliitikko. Há přehlasované on nenit monia valeja. Há přehlasované tietää, että politiikassa ei ole ikuisia ystäviä eikä ikuisia vihollisia. On vain ikuiset edut. Ja NYT etunsa sata olla Kekosen puolella. Sillä jos Kekonen voittaa ja kaikki eniten siltä, että há přehlasované voita on parempi olla hänen puolellaan. On parempi, että uusi presidentti místa, että sinne autoit hoente. On parempi, että uusi presidentti on sinul valka. Osten ajatelije samalla tavalla. Há přehlasované on nuorempi mies. Ale on vielä edessään pitkä poliittinen ura. Ja há přehlasované tietää, että jos há přehlasované haluaa edetä, hänen on oltava oikeilla ihmisille hyvissä väleissä. He istuvat yhdessä jossakin hiljaisessa nurkassa. He puhuvat hiljaa. He punnitset vaihtoehtoja. Fagerholm on rehellinen mies. Fagerholm on kunnollinen mies. Fagerholm ansaitsee presidentin viran. Mutta Kekkonen on vahva mies. Kekkonen on pragmatinen mies. Kekkonen tulee olemaan presidentti ja presidentin suosio on arvokas eija. He katsovat toisiaan silmiin. Eivät sano mitään. Mutta he molemmat tietävät, mitä toinen ajattelee. He tulevat vaihtamaan mielensä. He tulevat äänestämään Kekosta Fagerholmin sijaan. Mutta he eivät kerro tästä kenellekään. Ei vielä. Ei ennen kuin on liian miehistä. Eikä kulu. Neuvottelutauko on melkein ohi. Valitsijamiehet alkavat kerääntyä takaisin saliin. Jännite on valtavaa. Jokainen tietää, että seuraava äänestys ratkaisee kaiken. Kekkonen käveli takaisin puheenjohtajan peikal. Hänen kasvonsa ovat kuin kivestä. Há přehlasované ei eniten mitään. Mutta sisällä hänen sitemensä haka. Sisällä há přehlasované rukoilee, että kaikki menisi suunnitelmien mukaan. Fagerholm istuu valitsijamiesten joukossa. Hänkin on rauhallinen ulkoisesti. Mutta hänen ajatuksensa laukavat. 183 ääntä. Há přehlasované tarvitsee vain 183 ääntä. 14 RKP:n miestä ovat luvanneet. Paasikiven 84 kannattaja voivat äänestää hoente. Kaikki pitäisi olla kunnossa. Mutta jotain hoente vaivaa. Jokin huoli, jota há přehlasované ei osaa nimetä. Jokin tun, että jotain on pielessä. Kello 9 illalla kolmas äänestys alkaa. Salin ovet suljetaan. Kuken ei saa enää mene ulos. Kuken ei saa enää tulla sisään. NYT vain ne 300 miestä ja näistä salissa.
NYT vein heja heiten enense. Iksi keralan heitet kutsutan esiin. Varatumari Olavi Salervo luki nimie. Iksi keralan he nostavat äänestislipunsa. Iksi keralan he kevlevet uurnan luo. Iksi keralan he pudotavat lipunsa. Salissa on isin heljeistä. Kuuluu vein askelten ääni. Vein paperin kähinä. Vein hengitikseen ääni. 300 ihmistä. 300 äänestyslipua. 300 hetkeä, jolloin historia muuttuu. Kun viimeinen valitsijamies on äänestänyt, uurna nostetaan pääitel. Kekkonen itse avustaa, kun liput eivät tahdo tulla ulos. Nän käten se vapisevat hieman. Vai onko se vein mielikuvitusta? Varapuhemies Veinea Leskinen alkaa lukea lipuja. Přehlasované AN luki ääneen. Iksi lipu Keralan. Iksi nimi Keralan. Kekkonen. Fagerholm. Kekkonen. Kekkonen. Fagerholm. Kekkonen. Fagerholm. Kekkonen. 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 Salissa joku pitää kirja. Joku laskii. Kuinka monta Kekosel? Kuinka monta Fagerholmel? Liput kaifet vähäin. Viimeiset 10. Viimeiset 5. Viimeiset 3. Kekkonen. Fagerholm. Kekkonen. Viimeinen lipu. Fagerholm. Laskenta on valmis. Tulokset kootaan. Tulokset tarkistetaan. Tulokset ilmoitetaan. Urho Kekkonen 150 ääntä. Karl August Fagerholm 149 ääntä. Kekkonen on voittanut. 2 äänen erolla. Pienimmällä mahdollisella marginaalilla. Mutta voito on voito. Kekkonen julistaa itsensä valituksi presidentiksi. Hänen äänensä on vaka. Hänen kasvonsa eivät enää tee mitään. Přehlasované AN on amatilainen. Přehlasované AN on ene Italie. Přehlasované AN osaa pitää namion päälle. Salista kuuluu taputuksia. Mutta ne lopuvat nopasti, kun Kekkonen katsahtaa vimasti. Tämä ei ole voitonjuhlan hetki. Tämä on virallinen tilaisuus. Tämä on demokratia toiminnassa. Mutta kaikki tietävät totuuden. Tämä ei ollut tavallinen demokratia. Tämä oli Moskovan tahto toteutumassa. Fagerholm istuu peikalan. Přehlasované AN ei lahiku. Přehlasované AN ei sano mitään. Přehlasované AN katsoo veintichään. 149 ääntä. Přehlasované AN oli niin lähellä. 2 ääntä. 2 valitsijamiestä olivat vaihtaneet mielensä viime hetkellä. 2 miestä olivat petäneet lupauksensa. Mutta ketkä? Ketkä olivat ne peturit? Uhut alkavat levitä. RKP:n valitsijamiehet. Korsbäck ja Holsten. He olivat luvanneet äänestää Fagerholmia, mutta äänestivät Kekosta. Kokoomuksen valitsijamies Margit Borg-Sundeman on raivoisen. Kun přehlasované AN nekí Korsbäcken, přehlasované AN menee hänen luoksen. Ilman sana přehlasované AN silkii hoenteka svoihin. Avoimesti. Kaikkien nähden. Korsbäck ei reagoi. Přehlasované AN vein pihkii silkee pois kasvoltan ja kevlí pois. Holsten on helízempi. Přehlasované AN ei kerokenalekeen, miten přehlasované AN äänesti. Přehlasované AN pitää salaisuutensa. Vuosikymeniä myöhemmin hänen pojanepa oikeansa kertoo totuuden. Mutta sinne iltana helmikuussa vuonna 1956 přehlasované AN vaikenee. Sali alkaa tyhjentyä. Valitsijamiehet lähtevät. Jotkut ovat tyytyväisiä. Jotkut ovat petyneitä. Jotkut ovat veinväsyneitä. Valitoimitus on kestänyt 6 tuntia. 6 tuntia jännitystä. 6 tuntia drama. 6 tuntia, jotka muutivat Suomen historian. Kekkonen jää vielä hetkeksi. Přehlasované AN istuu siinä salissa, jossa hänet juuri valittiin presidentiksi. Přehlasované AN katsoo imperialen. Tämä on hänen hetkensä.
Teme on hetky jota há přehlasované an on odotanut koko elemenese. Mutta vojto ei maistu niin makealta kuin hnen pitäisi. Sele há přehlasované an tietää, miten há přehlasované an vojiti. Há přehlasované an tietää, ete ilman Moskovan apua há přehlasované an olisi hvinit. Há přehlasované an tietää, ete há přehlasované an on enipsilonté Moskovan velesa. Ja velat on maksettava. Ulkona eduskuntatalon edessä toimittajat odotavat. Kun uutinen tuli se levieen opasti. Kekkonen on voitanut. Kekkonen on Suomen uusi presidentti. Reaktiot ovat sekoituneita. Kekkosen kannatajat riemuitsevat. Nen vastustajansa ovat järkyttyneitä. Sosiaalidemokraatit tuntevat itsensä petetyiksi. Kokoomus on vihaisena. RKP on jakautunut. Mutta kaikki imertävät yhden asian, Suomi on muutunut. Uusi aikakausi on alkanut. Urho Kekkosen aikakausi. Samana iltana Tehtankadulla Neuvostoliiton suurlähetystössä Kotov ja Vladimirov nostavat maljan. He ovat onnistuneet. Heidän tehtävänä on suoritettu. He ovat varmistaneet, että oikea mies voiti. He lähettävät raportin Moskovaan. Hruščov lukí sen tyytyväisenä. Heikki meni suunnitelman mukaan. Kekkonen on presidentti. Suomi on turvallisissa käsissä. Neuvostoliiton käsissä. Mutta Moskovassa ei imeretä yhtä asiaa. Voitamalla tällä tavalla Kekkonen oli mies menettänyt jotain. Há přehlasované AN oli menettänyt legitimiteetin. Há přehlasované AN oli menettänyt luottamukseen. Monet suomalaiset tulevat aina epäilemään hänen voitoaan. Monet tulevat aina kyselemään, oliko se todellinen demokratia? Vai oliko se Moskovan eneitelme? Ja nämä epäilikset tulevat varjostamaan Kekkosen koko presidenttikautta. Ne tulevat pakotamaan hänet jatkuvasti todistamaan, että há přehlasované AN on oikea presidentti. Ne tulevat pakotamaan hänet olemaan kovempi, vahvempi, autoriteerisempi kuin hänen olisi ehkä muuten tarvinnut olla. Sillä kun voita epäilittävällä tavalla, joutuu jatkuvasti taistelemaan pisieksen valassa. Fagerholm kevlí kotiin läpi lumisen Helsingin. Há přehlasované AN on hvinit. Kahden äänen erolla. Niin lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. Há přehlasované AN mieti, miten há přehlasované AN olisi voinut tehdä toisin. Olisiko há přehlasované AN voinut vakuuttaa nuo kaksi RKP, en miestä? Olisiko há přehlasované AN voinut lähteä jonkun muun tukeman hoente? Mutta sivelesisimmeseen há přehlasované AN tietää totuuden. Há přehlasované AN ei kosken voinut voita. Ei kun Moskova oli PTT tukea Kekkosta. Ei kun koko peli oli sovittu etukäteen. Há přehlasované AN oli ollut vain eneitelmessä, jonka lopputulos oli päätetty jo kauan sitten. Kotona hänen vaimonsa odota. Há přehlasované AN neký petimykseen miehensä kasvoilta. Há přehlasované AN ei sanou mitään. Há přehlasované AN vain halahoente. Ja siinä halauksessa on kaikki se lohdutus, mitä Fagerholm tarvitsee. Há přehlasované AN on hvinit valin. Mutta há přehlasované AN ei ole hvinit kunniansa. Há přehlasované AN taisteli rehellisesti. Há přehlasované AN taisteli puhtasti. Há přehlasované AN taisteli ilman Moskovan apua. Ja ehkä historiassa, kun kaikki totuudet lopulta tulevat esiin, se on tärkeämpää kuin voito. Mutta tämä ei lohduta NYT. NYT há přehlasované AN on vain hvinit mies, joka kevlí tyhjässä kodisen ja mieti, mitä olisi voinut olla. Paasikivi istuu kultaranassa presidentin virkasunossa. Há přehlasované AN on vihainen. Há přehlasované AN on loukentunut. Há přehlasované AN on ene iriteti. Há přehlasované AN, joka oli palvelut maatan koko ikänsä. Há přehlasované AN, joka oli tehnyt enemmän Suomen hyväksi kuin kenenkään muun. Há přehlasované AN putosi pois kuin jokin merkityksetään ehdokas. Ja kuka oli voitanut? Kekkonen. Se mies, jota há přehlasované AN oli itse tukenut. Se mies, jolla há přehlasované AN oli antanut mahdollisuuksia. Se mies, joka NYT oli hned petan. Celé Paasikivi tietää. Há přehlasované AN tietää, että Kekkonen oli neuvotellut kommunistien kanssa.
přehlasované ANTT ete kekonen oli menit Moskovan lu. Přehlasované ANTT ete kekonen oli minit itsense sádak zen valta. Ja se satou eniten. Ei se ete přehlasované AN hvisi. Van se ete hned peti ihminen, johon přehlasované AN oli luotanut. Adjutant ti levo neký presidentin Katkeruuden. Přehlasované AN neký vihan. Přehlasované AN neký petimiksene. Ja přehlasované AN toivo eti hejten tarvici si kosken kokasite udelen. Muta eleme jatku. Pázikivela on viele mutama viiko aika presidentine. Sitten přehlasované AN siirti siviun. Sitten přehlasované AN anta valan kekosel. Sitten přehlasované AN muutuu historiaksi. Ja historia ei ole hnele armolinen. Historia miista hned hyfene presidentine. Muta historia miista mies ete přehlasované AN hvisi kekosel. Ete hned sivou tetiin. Ete hnen aikan zapé etetei ene iritiksen. Maalai sliitissa juhlitan. Häiten miihen se vojiti. Urho kekonen on presidentti. Mutta juhla ei ole jakamatonta. Sele kaikki tietävät, että puolu oli jakautunut. Herho 56 nemiehet, jotka olivat yrittäneet ST ja kekosen, ovat ihe olemassa. He ovat ihe puoluissa. Ja he aivet aio anta periksi. He ovat vinit tämän taistelun. Mutta sota jatkuu. Ja he tulevat taistelemaan kekosta vastaan vuosikausia. He tulevat yrittämään ST ja hänen uudelleen valintansa. He tulevat yrittämään räjitä hänen valtansa. Mutta he aivet teete vielä, kenen kanssa he taistelevat. He aivet teete, miten vahva kekonen on. He aivet teete, että přehlasované AN on mies, joka pitää valasta kiinni kinsille ja hapilan. SKDL se olan mies tiitifeisie. He tekivät sen, miten Moskova keski. Ja he palkitan siitä. Kekonen miista, kuka hned sin sai. Kekonen tulie pitämään huolta häistä. Enäkin jonkin aika. Sillä Kekonen osaa pelata molemmin päinä. Přehlasované AN osaa olla istevé komunistail, kun se sopii. Mutta přehlasované AN osaa mies olla häiten vihollisensa, kun se on edullisempa. Ja kommunistit opivat pian, että Kekosen istevis on epävarma. Että Kekonen teki enää sen, mikä on hnele parasta. Ei site, mikä on heil parasta. Mutta enipsilon tänä iltana he juhlivat. He uskovat, että he ovat voitaneet. He uskovat, että heillä on istevé presidentin linassa. Eikä enää kvinka vieressä he ovat seuraavat viikot ovat kvin sumua Helsingissä. Kaupunki yrittää palata normaaliin. Mutta kaikki tietävät, että mikään ei ole enää normaalia. Valta on vaihtanut omistaja. Ja uusi omistaja on erilainen kuin vanha. Paasikivi vietee viimeiset päivänä presidentin linassa. Přehlasované AN järjestää asioitan. Přehlasované AN valmisteli ja lehtään. Mutta ennen kaikkea přehlasované AN mieti, mitä tulee tapahtumaan. Přehlasované AN on varoitanut Kekosta. Přehlasované AN on sanonut hnele, ale ole vein Moskovan mies. Ole mies sumen mies. Miistä, että presidentti edustaa kaikkia kansalaisia, ei vein ihte suurvalta. Mutta Kekonen on vein himilit. Se kilmää laskeva himi, joka ei kosken saavuta silmiä. Přehlasované AN on sanonut, luotakaa minuun. Teeten, mitä tiin. Ja se on juuri se, mikä Paasikiveä pelota. Kekonen tietää iän hyvin, mitä přehlasované AN teki. Maaliskuun 1. vuosi 1956. Urho Kekosen virkaanastui se päivä. Eduskuntatalossa on juhlatunnelma. Viirat on kutsutu. Lehdet ovat peikalla. Kamerat valmiina. Kekonen vanu presidentin valan. Hänen äänensä on vanka. Hänen katsinsa on vaka. Přehlasované AN enää siltä, mitä presidentin pitää enää. Arvokalta. Vuotamusta herättävältä. Vahvalta. Mutta saman aikaan Helsingin kaduilla tapahtuu jotain muuta. Suomen ammattiliitojen keskusjärjestö on julistanut yleislakon. Presidentin vaihdon kunniaksi. Tai ehkä protestiksi. Kuken ei teete varmasti.
Tiete seisovat. Tehtat ovat hiljaa. Koneet eivät käy. Suomi on halvaantunut. Onko teme satuma? Vai onko teme viesti? Viesti Kekosel, mistä kuka todella piteette te maata pistisse. Mistä teeleiset? Mistä ammattiliitot? Kekkonen ei kommentoi lakkoa. Há přehlasované AN vein jatka juhla. Há přehlasované AN hymile vírail. Há přehlasované AN kettelie. Há přehlasované AN eneitelie rulia, jonka há přehlasované AN on opetelut niin hyvin. Mutta sissimeseen há přehlasované AN on vihainen. Ekohnen virkaana stujei sepei feneen. Se on loukaus. Se on haaste. Ja Urho Kekkonen ei seete haastaita. Päivät muuttuvat viikoiksi. Viikot muuttuvat kuukausiksi. Kekkonen alkaa oppia presidentin tietää. Se ei ole helppoa. Paasikivi oli ollut presidentti 10 vuotta. Há přehlasované AN oli rakentanut järjestelmän. Há přehlasované AN oli lunnut tavan toimia. Ja NYT Kekkosen on joko omaksutava teme tapa tai luotava uusi. Há přehlasované AN valitsee uuden tavan. Kekkosen tapa. Se on suorempi. Se on brutaalimpi. Se on vähemmän diplomatinen ja enemmän poliittinen. Há přehlasované AN alkaa sekentua asioihin, joihin Paasikivi ei koskaan sekentunut. Hallitukseen muodostaminen. Ministerien valinta. Puolueiden väliset riidat. Kekkonen on kaikkialla. Kekkonen PETT kaiken. Jotkut kutsuvat sitä aktiiviseksi presidenttiideksi. Toiset kutsuvat sitä ruoskaohjeluksi. Mutta Kekkonen ei välitä, mitä sitä kutsutaan. Hänellä on valta. Ja há přehlasované AN aikoo KIT sitä. Fagerholm yrittää muodostaa hallitusta. Kekkonen on nimittänyt hned PE-ministeriksi. Yllättävä valinta. Miksi presidentti Kekkonen nimittää Valisahvinen Fagerholmin PE-ministeriksi? Si on yksinkertainen. Kekkonen tietää, että Fagerholm on heikko. SDP on jakautunut. Puolueissa on sisäisiä riitoja. Fagerholm ei pysty pitämään puolueetan koossa. Ja kun PE-ministeri on heikko, presidentti on vahva. Fagerholm muodostaa koalitiohallitukseen. SDP maalaisliitto kokoomus kansanpuolue. Lähes kaikki peitsi kommunistit. Se on vahva paperilla. Mutta käytännössä se on hauras kuin lasinen kuka. Puolueiden väliset erimielisyydet alkavat heti. Sosiaalidemokraatit haluavat yhtä. Maalaisliitto haluaa toista. Kokoomus haluaa kolmata. Ja kukaan ei ole valmis joustamaan. Kekkonen istuu presidentin linassa ja katsoo. Há přehlasované AN ei sekanu vielä. Há přehlasované AN antaa heiten riidelle. Há přehlasované AN antaa heiten heikentää toisiaan. Ja kun aika on oikea, há přehlasované AN iskii. Saman aikaan Neuvostoliitossa tapahtuu jotain merkittävää. Helmikuussa juuri ennen Suomen presidentin vaaleja NKP 20. puoluekokous kokoonti Moskovassa. Ja siellä Nikita Hruščov piti puheen. Puheen, joka järkytti maailmaa. Puheen, jossa há přehlasované AN kritisoi Stalinia. Puheen, jossa há přehlasované AN paljasti diktatorin rikokset. Puheen, joka aloitti sulamiskauden. Uutinen leviää hitaasti. Ensin vein huhuja. Sitten vahvistuksia. Stalin, se mies, jota oli palvottu kuin Jumala, oli ollut murhaaja. Há přehlasované AN oli ollut tyranni. Há přehlasované AN oli ollut hirviä. Suomen kommunistit ovat järkyttyneitä. He olivat uskoneet. He olivat uskoneet Staliniin. He olivat uskoneet Neuvostoliituun. Ja NYT haitet kerrottiin, että kaikki oli ollut valhetta. Jotkut heistä alkavat epäillä. Jos Stalin oli väärässä, miten muuta oli väärässä? Jos Neuvostoliitto oli valehdellut Stalinista, missä muussa se oli valehdellut? Mutta puolueen johto on tiukka. Herta Kuusinen ja Velpesi sanovat, älkää kuunnelko länsimedia. Älkää uskoko propagandaa. Neuvostoliitto on ihe oikeassa. Sosialismi on ihe ainoa tapa.
Mutta siimenet epeiliste on kilvetti. Ja ne tulevat kasvamaan. Kesällä tilanne kiristi itä Euroopassa. Puolassa teolliset nousevat kapinaan. He vaativat parempaa elintasoa. He vaativat vapautta. He vaativat oikeutta päättää omasta tulevaisuudestaan. Neuvostoliitto reagoi raasti. Tankit vierivät kaduilla. Protestoijia ammutaan. Kapina tukahdetetaan verisesti. Sumissa katsotaan ja odotetaan. Mitä tämä merkitsee? Jos Neuvostoliitto käsittelee Puola enää, mitä se voisi tehdä Sumel, jos Suomi uskaltaisi uhmata? Kekkonen imertää viestin. Hän přehlasované imertää, että hänen on oltava varovainen. Hänen on tasapainoiltava. Hänen on enäitettävä Moskoval uskollisuutta, mutta ei unohdettava omaa kansansa. Se on vaikea tasapaino. Ja Kekkonen ei enää onnistu siinä. Siksi tilanne pahenee entisestään. Unkarissa kansa nousee. He vaativat vapautta Neuvostoliiton ikistä. He vaativat demokratia. He vaativat oikeutta päättää omasta kohtalostaan. Moskova lähettää tankit. Budapestin kadut verjäytyvät vereen. Tuhansia kuolee. Kymmenet tuhannet pakenevat lenten. Koko maailma katsoo kauhuisen. Kaatuu. Lensivalat protestoivat. Mutta kuken ei tiedä mitään. Kuken ei auta unkarilaisia. Sumissa on hiljaista. Virallisesti Suomi ei sano mitään. Kekkonen ei kommentoi. Hallitus vaikenee. Sillä kaikki tietävät, jos he kritisoivat Neuvostoliittoa, he voivat olla seuraavia. Tavallisilla ihmisillä on mielipiteitä. Kaduilla puhutaan. Kahviloissa keskustellaan. Unkarilaisten eija on Suomen eija. He taistelevat samaa vihollista vastaan, jota Suomi taisteli sodassa. Jotkut haluavat auta. He keräävät rahaa. He järjestävät avustuskuljetuksia. He yrittävät tehdä jotain, vaikka heidän hallituksensa ei tiedä mitään. Kekkonen katsoo tätä huolestuneena. Kansan sympatiat ovat väärässä peikassa. Kansan sympatiat ovat Unkarin kanssa, ei Neuvostoliiton. Ja se on varallista. Hän přehlasované alkaa puhua. Radiopuheissa, sanomalehdissä, julkisissa tilaisuuksissa. Hän přehlasované selittää, miksi Suomen on oltava neutraali. Miksi Suomen ei voi ottaa kantaa? Miksi Suomen on hyväksyttävä realiteetit? Jotkut imertävät. He hyväksyvät, että Suomi on pieni maa suurien joukossa. Että Suomella ei ole varaa sankaritekoihin. Mutta toiset ovat petineitä. Ajattelevat, onko tämä sitä, mihin me olemme tulit? Onko tämä se Suomi, josta me taistelemme? Maa, joka vaikenee, kun napurit tapetaan? Kekkonen yrittää selittää, me selvisim sodasta. Me se ilitim itseään ei siitämme. Mutta se make soi. Ja osa siitä hinnasta on se, että maiten on oltava varovaisia. Maiten on oltava diplomatisia. Maiten on oltava itsenällisiä. Toiset sanovat ei. Osa siitä hinnasta on se, että me mým sielum. Me muutuim Moskovan nukenhaltijoiksi. Me lopetim olemasta vapaa kansakunta. Me keskustelu tulee jatkumaan vuosikymmeniä. Se tulee määritetään Kekkosen koko presidenttikaut. Sapaino itsenäisyyden ja yhteistyön välillä. Sapaino ilpeiden ja itsenäisyyden välillä. Tasapaino sen välillä, miten me haluamme olla ja sen välillä, miten maiten on oltava. Fagerholmin hallitus kampeilee. SDP ensiseiset riidat pahenevat. Puolueen sisällä on kaksi ryhmää. Toiset haluavat yhteistyötä kommunistien kanssa. Toiset vastustavat sitä jyrkästi. Venäjän johtaa niitä, jotka vastustavat. Hän přehlasované on vanha sosiaalidemokrati. Hän přehlasované on ollut sotasielinen. Hän přehlasované on vietänyt vuosia vankilassa Neuvostoliiton vaatimuksesta. Ja hän přehlasované vihaa kommunisteja kaikella sitemälleen. Toisella puolella on Aare Simonen ja muut. He ajattelevat, että ainoa tapa menestyä on tehdä yhteistyötä kommunistien kanssa.
Että enoa tapa pitää neuvostoliitto tiitifeisene on olla haiten istevenese. Riita ja puoluin. Riita haikentee hallitusta. Riita teki Fagerholmin tehtävän mahdottomaksi. Kekkonen katsoo ja odota. Haa přehlasované AN tietää, että hallitus tulee kaatumaan. Se on vein ajan kysymys. Ja kun se kaatuu, haa přehlasované AN on valmis. Vuoden lopulla hallitus todella kaatuu. SDP ensisi se triidat ovat tulit liian suuriksi. Puolu hajoaa. Fagerholm jättää eronepäjänään. Kekkonen hyväksii sen ilolla. NYTH přehlasované AN voi muodostaa hallitukseen, jonka H přehlasované AN todella haluaa. Hallitukseen, joka on hnele uskollinen. Hallitukseen, joka imertee, että presidentti on pomo. H přehlasované AN nimittää ministeriksi Vieno Sukselaisen. Maalaisliitolaisen. Nele uskollisen. Miehen, joka imertee, kenel H přehlasované AN on velka. Uusi hallitus on maalaisliitolainen vähemmistö hallitus. Se ei ole vahva. Mutta se on Kekkosen. Ja se on tärkeintä. Vuosi 1957 alkaa. Kekkonen on ollut presidenttinä vuoden. Vuoden, joka on ollut teinen haasteita. Vuoden, joka on testannut häntä monin tavoin. Mutta H přehlasované AN on selvinnyt. H přehlasované AN on pitänyt valtansa. H přehlasované AN on vakiinnutanut asemansa. Ja NYTH přehlasované AN alkaa todella NIT, millainen presidentti H přehlasované AN on. H přehlasované AN alkaa rakentaa järjestelmää. Kekkosen järjestelmää. Järjestelmää, jossa presidentti ei ole vain ceremonallinen haamo. Järjestelmää, jossa presidentti on todellinen valanepäitäjä. H přehlasované AN kontrolloi ulkopolitiikat isin. H přehlasované AN PETT, kajte ministereitä nimitetään. H přehlasované AN vaikuta, mitä lakeja säädetään. H přehlasované AN on kaikkialla. H přehlasované AN nekii kaiken. H přehlasované AN PETT je kaiken. Jotkut sanovat, että se on hyvä Asia. Että Suomi tarvitsee vahvan johtajan. Että pieni maa suurten napurien välissä tarvitsee jonkun, joka tietää mitä tekee. Toiset sanovat, että se on varallista. Että demokratia vaatii tasapainoa. Että liikaa valta yhden ihmisen käsissä johtaa aina korruptioon. Mutta Kekkonen ei kuuntele kritiikkiä. H přehlasované AN tekee mitä hänen on tehtävää. Ja se mitä hänen on tehtävää on pitää Suomi turvallisena. Pitää Neuvostoliitto tiitifeisenä. Pitää valta omissa käsissään. Moskovan suhde Kekkoseen on monimutkainen. Toisaalta he luotavat häneen. He tietävät, että H přehlasované AN imertää realiteetit. He tietävät, että H přehlasované AN tekee, mitä he luvataan. Mutta toisaalta he eivät koskentää isin luota häneen. He tietävät, että H přehlasované AN on sumalainen ensin ja heiten istevenessä vasta toiseksi. He tietävät, että H přehlasované AN tekee sen, mikä on sumal parasta, ei välttämättä sen, mikä on heil parasta. Ja niin he pitävät hoenteli hiessä hihnassa. He seuraavat hänellä ikiteen. He tarkkeilevat hänen pääteksiään. He miistutavat hoente jatkuvasti, kuka hänet sin sai. Kekkonen puolestaan pelaa omaa peliään. H přehlasované AN antaa Moskoval sen, mitä se haluaa kuulla. Mutta H přehlasované AN ei enää anna sen, mitä se haluaa saada. H přehlasované AN on mestari sanoissa. H přehlasované AN osaa sanoa asioita niin, että Moskova kuulee yhden Asian ja Suomi kuulee toisen. Se on varallista peliä. Mutta se on ainoa peli, jota H přehlasované AN voi pelata. Kotona Kekkosen yksityiselämä on monimutkainen. Nen vaimonsa Silvi on pitkäkärsivälinen nainen. H přehlasované AN on seurannut miehensä uraa. H přehlasované AN on tukenut hoente. Mutta H přehlasované AN mies tietää hänen heikouksistaan. Kekkosen juomisesta puhutaan. Siitä, miten H přehlasované AN joskus juo liikaa. Miten H přehlasované AN menetää itsehelintenäseen. Miten H přehlasované AN sanoo asioita, joita hänen ei pitäisi sanoa. Ja näissäikeiluista puhutaan mies.
Siite ete presidentti ei ole enää uskollinen vaimolen. Ete hnele on miita suhtaita. Ete haa přehlasované NKIT valtansa saadaksen, mite halua. Mutta Silvi vaikenee. Haa přehlasované on presidentin rouva. Nele on ruuli. Ja haa přehlasované eneitelie site ruuliate idealisesti, vaikka sisimeseen haa přehlasované sata tuntea kipua. Haiten poikan zataneli ja mati ovat kasvaneet aikuisiksi. He nekefet isenese selaisena, kvin haa přehlasované on. Ei jumalana. Ei sankarena. Vaan ihmisene. Monimutkeisena ristiriitaisena, joskus haikona ihmisene. Mutta he mies nekefet hnen voimansa. He nekefet miten haa přehlasované halicí huneta pelkelellä exneololan. He nekefet miten ihmiset kuuntelevat, kun haa přehlasované puhuu. He nekefet ete häiten isenese, kaikista haikuuksistaan huolimata, on todella poikkeuksellinen mies. Kekonen itse ei paljon puhu iksitiiselemesteen. Haa přehlasované pitää sen edelleen julkisuudesta. Haa přehlasované on presidentti, kun haa přehlasované on presidentin rulissa. Mutta kotona haa přehlasované yrittää olla vein mies. Vein aviomies. Vein ise. Se ei enää onnistu. Sillä kun olet presidentti et kosken voitee isin olla vein mies, vuosi 1958. 2 vuotta kekosen presidenttiidestä on kulunut. Ja NYT tulee kriisi, joka testa hoente kuten mikään aiemmin. Fagerholm muodostaa jälleen hallitukseen. Toisen hallituksensa. Tällä kertaa se on vahvempi. Sosiaalidemokraatit, maalaisliitto, kokoomus, RKP. Parlamentaarinen enemmistöhallitus. Eli 140 kansanedustajaa tuki site. Mutta siinä on yksi ongelma. SKDL on jätetty ulkopuolella. Komunistit eivät ole mukana. Ja se teki Moskovasta vihaisen. Elokuussa 1958 Neuvostoliitto reagoi. Suurlähettiläs kutsutaan pois Helsingistä. Se on signaali. Selfie-signaali me emme hyväksy tätä hallitusta. Sumissa herää paniikki. Mitä tämä tarkoittaa? Onko Neuvostoliitto valmis painostamaan maita jälleen? Onko maille uhkana uusi kriisi? Kekkonen on tiukassa peikassa. Haa přehlasované on nimittänyt Fagerholmin hallitukseen. Haa přehlasované on presidentin valtaoikeutensa käitenit. Mutta NYT Moskova on tyytymätön. Ja kun Moskova on tyytymätön, Suomi on varassa. Haa přehlasované yrittää rauhoittaa tilannetta. Haa přehlasované puhuu Moskovan kanssa. Haa přehlasované lähettää viestejä. Haa přehlasované selittää, että hallitus on hyvä hallitus. Että se toimii Suomen etujen mukaisesti. Että sen ei pitä huolestua. Mutta Moskova ei kuuntele. Moskova on päättänyt. Fagerholmin hallitus ei kelpaa. Sen on mentävä. Siksi on kiire. Hallitus yrittää tehdä tieteen. Mutta koko ajan varjona on Moskovan uhka. Koko ajan tiedossa on, että jotain paha voi tapahtua. Marraskuussa Kekkonen saa kutsun Leningradiin. Neuvostoliiton johtajat haluavat tavata hned. Hruščov itse haluaa puhua. Kekkonen matkusta. Haa přehlasované tietää, että tämä on ratkeiseva hetki. Tämä on hetki, jolloin kaikki voi muuttua. Joko haa přehlasované onnistuu rauhoitamaan Moskovan. Tai sitten Suomi joutuu kriisiin. Leningradissa hned otetaan vastaan kylmästi. Ei lämmintä tervehdistä. Ei himilie. Vinviilee virallinen vastaanoto. Hruščov on suora. Haa přehlasované sanoo, Fagerholmin hallitus ei kelpa. Siinä on kokoomus mukana. Kokoomus on maiten vihollisemme. Kokoomus ei saa olla hallituksessa. Kekkonen yrittää selittää. Haa přehlasované sanoo, Suomi on demokratia. Hallitus muodostetaan parlamentaarisesti. Presidentti ei voi vain sanoa, ketkä ovat mukana ja ketkä eivät. Mutta Hruščov ei välitä demokratiasta. Haa přehlasované sanoo, te tiedätte, miten me keskemme. Tai sitten te joudutte vaikeuksiin. Kekkonen palaa Helsinkiin murtunena.
Há přehlasované AN on kovdanut todelisuuden. Há přehlasované AN on kovdanut sen, mite se tarkoita olla moskovan míhen. Se tarkoita ete sinula ei ole todellista valta. Sinula on vein lupa tehdä, mite Moskova salei. Há přehlasované AN kutsuu hallitukseen ekol. Há přehlasované AN kertoo, mite Leningradissa tapahtui. Há přehlasované AN sano, maiten on tehtevee muutoksia. Maiten on otetava Moskova huomioon. Fagerholm on järkittinit. Há přehlasované AN sano, ei. Emme voi antaa Moskovan sanella, miten me muodostam hallituksemme. Se on maiten sisäinen asiam. Mutta Kekkonen sanoo, jos me emme anna, me joudum kriisiin. Ja kriisin hinta voi olla liian korkea. Ministerit riitelevät. Jotkut ovat Fagerholmin kannalla. Toiset imertävät Kekkosen huolen. Kuken ei teete, mikä on oikea ratkaisu. Joulukuussa tilanne pahenee. Moskova lähettää viestin. Virallisen viestin. Siinä he ilmaisevat tiitimättömyytensä. Siinä he vaativat muutoksia. Kekkonen teki päätöksen. Hänen on toimittava. Hänen on pelastettava tilanne. Vaikka se tarkoittaisi demokratian polkemista. Tammikuussa 1959 há přehlasované AN pakota Fagerholmin hallitukseen erämaan. Há přehlasované AN KIT kaikkea vaikutusvaltansa. Há přehlasované AN peinosta. Há přehlasované AN uhka. Há přehlasované AN teki selfeksi, ete jos hallitus ei eroa vapaaehtoisesti, há přehlasované AN pakota sen erämaan. Fagerholm antaa periksi. Há přehlasované AN ei voi taistella sekä presidentin ete Moskovan kanssa. Há přehlasované AN jete eronepäjänään. Kekkonen nimittää uuden hallitukseen. Sukselaisen toisen hallitukseen. Maalaisliitolaisen vähemmistää hallitukseen. Hallitukseen, jossa ei ole kokoomusta. Hallitukseen, joka on Moskovan hyväksymä. Kriisi on ohi. Moskova on tyytyväinen. Suurlähettiläs palaa Helsinkiin. Elämä jatkuu. Tai jotain on muutunut. Suomalaiset ovat nähneet, miten valta todella toimii. He ovat nähneet, että demokratia on illuusio, kun iso napuri sanoo ei. He ovat nähneet, että heidän presidentinsa on enemmän Moskovan palvelija kuin heidän johtajansa. Kekkonen tietää, että há přehlasované AN on menettänyt jotain. Há přehlasované AN on menettänyt kunnioitusta. Há přehlasované AN on menettänyt luottamusta. Há přehlasované AN on menettänyt moraalisen korkeuden. Mutta há přehlasované AN on se ylittänyt rauhan. Há přehlasované AN on se ylittänyt vakauden. Há přehlasované AN on se ylittänyt sumen itsenäisyyden, ainakin muodollisesti. Ja hänelle se riittää. Sillä há přehlasované AN on opinut, että politiikassa te ideellisiä ratkaisuja ei ole. On vein vähiten hunoja ratkaisuja. Ja tämä oli vähiten huno. Vuodet kuluvat. Kekkonen vahvista otetaan. Há přehlasované AN rakentaa järjestelmän, jossa há přehlasované AN on keskiössä. Järjestelmän, jossa kaikki pyörii hänen imperialeen. Há přehlasované AN KIT mediamestarimaisen. Há přehlasované AN NITT vahvana johtajana. Issa en hahmona. Míhené, joka tietää, mitä Suomi tarvitsee. Há přehlasované AN kehittää persoonallisuuskultin. Kekkonen mýti. Tarina miehestä, joka pelasti Suomen. Joka piti Neuvostoliiton loitolla. Joka varmisti rauhan. Mutta kaikki, jotka tietävät totuuden, tietävät, että mýti ei ole tota. Tätä Kekkonen ei pelastanut Suomea Neuvostoliitolta. Há přehlasované AN vein teki sen, mitä Neuvostoliitto halusi, tarpeeksi taitavasti, että se eneiti suomalaisilta politiikalta. Há přehlasované AN pelasi peliä. Varallista peliä tasapainon kanssa. Ja joskus há přehlasované AN voiti. Mutta joskus há přehlasované AN mies visi. Ja kun há přehlasované AN visi, koko Suomi visi hänen kanssaan. Vuonna 1962 tuli toinen suuri kriisi. No ty kriisi sitä kutsutaan. Neuvostoliitto lähettää nootin, jossa se ehdottaa sotilasneuvotteluja Suomen kanssa. Siinä on väitettynä touhka. Länsi-Saksa rakentaa armeija.
Tato vahvista joukojan pohjoiseurupassa. Ja neuvostoliitové ete Suomi on uhatuna. Todellisuudessa se on painostusta. Neuvostoliito haluaa istuta Sumea, kuka on pomo. Se haluaa eniten, että se voi milloin tahansa vetää Sumea kiusalliseen tilanteeseen. Ja se haluaa varmistaa, että Kekkonen valitaan uudelleen presidentiksi. Sille valit ovat tulossa. Ja tällä kertaa Kekkosella on vahvoja vastustajia. Kriisi iski juuri oikealla hetkellä. Juuri kun valikampanja on kiivaimillaan. Juuri kun eniten siltä, että Kekkonen voisi hävitä. Vastustajat vetäytyvät. He eivät halua eniten siltä, että he vastustavat presidenttiä kriisiaikana. He eivät halua antaa Moskovan sanoa, että he ovat uhka Suomen turvallisuudella. Kekkonen voittaa helposti. Přehlasované AN on ainoa ehdokas. Přehlasované AN valitaan yksimielisesti. Ja heti vaalien jälkeen kriisi hvěje. Sotilasneuvotteluja ei tarvitaken. Uka olikin kuvitteellinen. Kaikki oli vain show. Show, joka varmisti Kekkosen valassa pysymisen. Monet epäilevät. Monet kysyvät, oliko Kekkonen mukana suunnittelemassa tätä? Sopiiko přehlasované AN Moskovan kanssa, että he järjestävät kriisin juuri oikean aikaan? Kekkonen kiistää. Přehlasované AN sanoo, että přehlasované AN oli yhtä elettynyt kuin kaikki muutkin. Että přehlasované AN vain reagoi tilanteeseen parhaansa mukaan. Mutta epäilikset eivät hvěje. Ja ne tulevat seuraamaan hoente loppuelämän. Vuodet viirivet. Kekkonen pysyi valassa. Přehlasované AN valitaan uudelleen ja uudelleen. Vuonna 1968. Vuonna 1974. Vuonna 1978. Přehlasované AN muuttuu instituutioksi. Přehlasované AN ei ole enää vain presidentti. Přehlasované AN on Suomi. Enäkin monien mielestä. Nuoret, jotka eivät miistä aika ennen hoente, pitävät hoente itsestään selvitänä. Vanhemmat, jotka miistävät, miten přehlasované AN tuli valtaan, miistävät myös epäilikset. Mutta kaikki opivat elämään hänen kanssaan. Kekkosen Sumissa. Sumissa, jossa presidentti on kuningas ilman kruunua. Jossa demokratia on eneitelme, jonka lopputulos on aina sama. Ajan mitään Kekkonen muuttuu. Přehlasované AN ikääntyy. Nen terveitensä heikenee. Nen místinsa petee joskus. Mutta přehlasované AN pitää kiinni valasta. Přehlasované AN ei halua päästä irti. Přehlasované AN on ollut presidentti niin kauan, että přehlasované AN ei enää teetä, kuka přehlasované AN olisi ilman sitä. Valta on tullut osaksi hänen identiteettiään. Ja ihmiset hänen imperialleen antavat sen jatkua. He pelkäävät, mitä tapahtuisi ilman hoente. He ovat opineet elämään järjestelmässä, jonka přehlasované AN loi. Eivät teetä, miten elää ilman sitä. Vuonna 1980 Kekkonen on 80 vuotta vanha. Přehlasované AN on ollut presidentti 24 vuotta. Pidempään kuin kuken muu demokratiassa. Nen terveitensä on huno. Přehlasované AN kärsii místích ideeistä. Přehlasované AN ei enää pysty hoitamaan tehtäviään kunnolla. Mutta přehlasované AN kieltäytyi erämästä. Lopulta hänen on pakko. Vuonna 1982 lääkärit sanovat, että hänen on lopetettava. Nen terveitensä ei kestä enää. Přehlasované AN eroa. Vihdoin. 26 vuoden jälkeen. Přehlasované AN jättää viran, johon přehlasované AN kiinnitti itsensä niin tiukasti, että monet ajattelivat hänen vievään sen hautansa. Mauno Koivisto tuli hänen tilalleen. Uusi presidentti. Uusi aika. Lopu Kekkosen ajal. Kekkonen elää vielä 4 vuotta. Přehlasované AN näki, miten hänen järjestelmänsä alkaa murentua. Miten hänen valtansa hvěje. Miten ihmiset alkavat kyseenalaistaa sen, miten přehlasované AN teki. Vuonna 1986 přehlasované AN kuolee. 86 vuotta vanha. Vesinit.
Unohdettu monien toimesta. Miistettu toisilla. Hautajaiset ovat suuret. Valtiolliset. Kaikki tärkeät ihmiset ovat läsnä. Puhutaan kauniita sanoja. Miistetään hänen saavutuksiaan. Mutta ei puhuta siitä, miten Haapřehlasované AN tuli valtaan. Ei puhuta siitä, mitä tapahtui helmikuussa 1956. Ei puhuta Moskovan rulista. Ei puhuta siitä, miten demokratia peti. Se on historia, jonka Suomi ei halua miistä. Se on historia, joka on liian kiusallinen. Liian monimutkainen. Liian vaikea selittää. Vuosikymmenet kuluvat hautajaisten jälkeen. Uudet sukupolvet kasvavat. Ne, jotka eivät koskaan tunteneet Kekosta. Ne, jotka tuntevat hned historian kirjoista. Ja hitaasti, hyvin hitaasti totuus alkaa tulla esiin. Arkistot avataan. Asiakirjat julkistetaan. Historioitsijat tutkivat. Ale i tevet todistit. Todistit siitä, että Moskova todella vaikutti valeihin. Todistit siitä, että kommunistal annettiin ohjit äänestä Kekosta. Todistit siitä, että kaikki ei ollut niin puhdasta kuin väitettiin. Ale i tevet tarinan Werner Korsbekista ja Ture Holstenista. Kahdesta miehestä, jotka vaihtoivat äänensä viime hetkellä. Kahdesta miehestä, jotka tekivät Kekosen voitissa mahdolliseksi. Holstenin poika kertoo, isääni tunnusti. Haapřehlasované AN sanoi äänestänensä Kekosta. Haapřehlasované AN sai jopa kiitos Kirjan Kekoselta. Mutta haapřehlasované AN ei koskaan kertonut julkisesti. Haapřehlasované AN vei salaisuuden hautansa. Miksi? Miksi haapřehlasované AN vaihtoi äänensä? Mitä hänelle luvattiin? Mitä hänelle uhattiin? Emme teete varmasti. Emme tule koskaan tietämään. Sillä kaikki, jotka tiesivät, ovat kuolleet. Mutta me voim arvata. Me voim kuvitella. Kuvitella niitä viimeisiä tunteja ennen äänestystä. Kuvitella painostusta. Kuvitella lupauksia. Kuvitella uhkauksia. Kuvitella kahta miestä, jotka istuvat hiljaisessa nurkassa ja tekevät päätöksenä, joka muuta historian kulun. Kuvitella, miltä heistä tuntui, kun he pudottivat lipunsa urnaan. Kun he tiesivät, että he petoivat lupauksensa. Että he muutivat äänensä. Että he tekivät Kekosen voitosta. Tunsivako he si eli siitä? Vai tunsivako he vein helpotusta, että he olivat tehneet sen, mikä oli heille edullisinta? Me emme teete. Me emme tule koskaan tietämään. Mutta me teetämme tulokseen. Me teetämme, että Kekonen voitti kahden äänen erolla. Me teetämme, että Haapřehlasované AN hallitsi Suomea lähes 30 vuotta. Me teetämme, että Haapřehlasované AN muutti Suomea tavalla, jota emme vieläkään täysin ymmärrä. Ja me teetämme, että kaikki alkoi siitä. Siitä helmikuun este vuonna 1956. Siitä este, jolloin Moskova teki päätöksenä. Siitä este, jolloin SKDL sai ohjinsa. Siitä este, jolloin kaksi miestä päättivät vaihtaa äänensä. Siitä este, jolloin historia muuttui. Nykyään, kun katson taaksepäin, me näemme Kekosen monimutkaisen perinteen. Toisaalta Haapřehlasované AN piti Suomen rauhallisena vaikeina aikoina. Haapřehlasované AN hallitsi suhteita Neuvostoliiton tavalla, joka ehkä pelasti maitet vakavammilta ongelmilta. Mutta toisaalta Haapřehlasované AN vahingoitti demokratia. Haapřehlasované AN keskitti valta itselleen tavalla, joka ei kuulu terveeseen demokratiaan. Haapřehlasované AN teki kompromisseja, jotka enää erittivät Suomea. Kumpi peino on suurempi? Se on kysymys, johon jokaisen on vastatava itse. Mutta iksi ei on varma, me emme saa unohtaa, miten se alkoi. Me emme saa unohtaa niitä 42 tuntia helmikuussa 1956. Me emme saa unohtaa, että demokratia on hauras. Että se voi vaurioitua. Että ulkoiset voimat voivat vaikuttaa siihen tavalla, jota emme halua hyväksyä. Me emme saa unohtaa, että valta korruptoi. Että jopa hyvät miehet voivat tehdä huonoja asioita, kun valta on houkutteleva. Me emme saa unohtaa, että historia ei ole yksinkertainen. Että ei ole selviä sankarit ja selviä roistoja.
Että kaikki me olemme monimutkaisia, ristiriitaisia, puutiolisia. Kekkonen oli kaikkea tätä. Přehlasované AN oli elikäs ja manipuloiva. Přehlasované AN oli patrioti ja oportunisti. Přehlasované AN oli johtaja ja diktatori. Přehlasované AN oli mies, joka pelasti sumea ja mies, joka vahingoi tisite. Ja kaikki alkoi siitä este. Siitä este, jolloin Moskova esoiti. Siitä este, jolloin kommunistit saivat keskinse. Siitä este, jolloin kaksi miestä teki valinnan. Siitä este, jolloin yksi ääni ratkeisi kaiken. Helmikuun 13. vuosi 1956. Neuvostoliiton johtaja Nikita Hruščov istuu Kremlisse ja teki PET-ksene. Přehlasované AN EITT eteteme PET studie meritätemeen sumen historia vuosikymmeniksi. Přehlasované AN EITT eteteme PET studie luman järjestelmen, joka kestää lähes 30 vuotta. Přehlasované AN veintiete, přehlasované AN tarvitsee luotettavan miehen sumissa. Ja Kekkonen enite olevan se mies. Helmikuun 14. puoli ET. Tehtankadula Neuvostoliiton suurlähetystössä 2 KGB en agenttia enite sehkette kahdel sumalaisel kommunistel. Ne aivetteete, että he ovat mukana lumassa historia. He veintietevet, että heiten on toteltava Moskova. Ena. Helmikuun 15. kello 9 illalla. Eduskuntatalossa 300 valitsijamiestä äänestää. He aivetteete, että heiten äänensä tullaan kyseenalaistamaan vuosikymmenien myöhemmin. He veintietevet, että he tekevät tehtävänänsä. Joko rehellisesti tai epärehellisesti, se on toinen kysymys. Ja jossain siinä salissa 2 miestä pudotavat lipunsa urnaan. Lipuja, joissa luki Kekkonen, vaikka heiten piti äänestää Fagerholmia. He aivetteete, että heiten nimensä tullaan miistamaan historian kirjoissa. He veintietevet, että he tekevät sen, mikä on heil edullisinta. Ja eneinen historia muuttuu. Ei suurilla teoilla. Ei sankarillisilla uhrauksilla. Vaan pienillä petoksilla. Pienillä kompromisseilla. Pienillä valinnoilla, jotka eneitävät merkityksettömältä hetkessä, mutta jotka muutavat kaiken ajan mieteen. Urho Kekkonen valitaan presidentiksi. 2 äänen erolla. Pienimmällä mahdollisella marginaalilla. Mutta voito on voito. Ja siitä alkaa aikakausi. Kekkosen aikakausi. Aikakausi, jota jotkut kutsuvat kultakaudeksi. Aikakausi, jota toiset kutsuvat pimeäksi ajaksi. Aikakausi, jonka perintee eleihe. Aikakausi, josta me keskustelemme ihe. Aikakausi, jota me emme vieläkään tee isin imere. Mutta kaikki alkoi siitä. Siitä 42 tunnista. Siitä ajasta, jolloin historia riipui yhdestä äänestä. Siitä hetkestä, jolloin demokratia kohtasi totalitarismin ja joutui tekemään kompromissin. Ja me elämme sen kompromissin seurauksissa se přehlasovaného helmikuussa 1956 jäi elämään monien miistoihin. Niiden, jotka olivat siellä salissa. Niiden, jotka odottivat tuloksia ulkona. Niiden, jotka seurasivat radiosta. Johannes Virolainen, maalaisliitolainen poliitikko, joka myöhemmin kirjoitti miistelmansa, miisteli sitä enää, miilet olivat toivoa teinene. Me olim niin voiton varmoja. Ajatelim, että Kekkonen oli itsestään self-valinta. Te kansa halusi hnet. Että historia oli hänen puolellaan. Mutta myöhemmin, kun totuus alkoi tulla esiin, přehlasované AN tunnusti mies, me emme tienneet kaikkea. Me emme tienneet, mitä kulissien takana tapahtui. Me emme tienneet Moskovan rulista. Me luulim, että se oli puhdas demokratia. Margit Borg-Sundeman se kokomukseen valitsijamies, joka selki Korsbäkiä kasvoihin, ei kosken katunut tekoan. Přehlasované AN sanoi myöhemmin, přehlasované AN peti. Přehlasované AN lupasi yhden eijan ja teki toisen. Přehlasované AN ansaitsi kaiken halveksunan, jonka přehlasované AN sai. Holsten se toinen mies, joka vaihtoi äänensä, eli koko lopuelämänsä salaisuuden kanssa. Nen perhinsä tiesi. Nen läheiset istevenässä tiesivät. Mutta julkisuuteen přehlasované AN ei kosken puhunut. Nen poikansa kertoi vuosikymmeniä myöhemmin, issä eni kärsi.
H přehlasované AN tiezi ETH přehlasované AN oli tehnit jotain kizenalaista. Uta H přehlasované AN mies uskoji, ETH přehlasované AN oli tehnit sen oikeista siiste. Kekonen todella oli paras valinta sumel. Oliko H přehlasované AN? Se on kisimis johon historia anta monia vastauksia. Kekonen itse kirjoitti miistelmian miemin. H přehlasované AN kertoi valikampanjasta. H přehlasované AN kertoi jenitikseste. H přehlasované AN kertoi voitosta. Uta H přehlasované AN ei kertonut Moskovasta. H přehlasované AN ei kertonut tapaamisista KGB, en miesten kanssa. H přehlasované AN ei kertonut siitä, miten kommunistit saivat ohdinsa. H přehlasované AN vain sanoi, se oli vaikea kampanja. Minulla oli monta vahvaa vastustaja. Mutta lopulta kansa päätti. Ja kansa valitsi minut. Mutta oliko se kansa, joka valitsi? Vai oliko se Moskova? Tota vilkuna Kekosen luotettava neuvonantaja oli avainroolissa koko operaatiossa. H přehlasované AN oli se, joka neuvoteli VNL-isten kanssa. H přehlasované AN oli se, joka välitti viestejä. H přehlasované AN jatkoi Kekosen luotettavana miehenä koko presidentin kauden ajan. H přehlasované AN oli siellä jokaisessa kriisissä. H přehlasované AN oli siellä jokaisessa tärkeässä päätöksessä. H přehlasované AN oli se, joka tiesi kaikki salaisuudet. Kun H přehlasované AN kuoli, H přehlasované AN vei monet niistä salaisuuksista mukanaan. Mutta riittävästi ei jäljellä, että historioitsijat pistiivät rekonstruoimaan, miten todella tapahtui. Herta Kuusinen ja Velpesi, ne kommunistiohtajat, jotka saivat ohjen Moskovasta, elivät molemmat pitkän elämän. Kuusinen oli kansanedustajana vuosikymmeniä. Se toimi puolueen piirissä. Molemmat pisivät uskollisina Neuvostoliitolla. Molemmat puolustivat Kekosta. Molemmat väitivät, että kaikki tehtiin Suomen eduksi. Mutta joskus yksityisissä keskusteluissa he myönsivät, me olin vain sotureita. Me totelim keskiä. Moskova päätti ja me toteutim. Fagerholm jatkoi poliittista uransa valin jälkeen. H přehlasované AN oli pääministerinä vielä 2 kertaa. H přehlasované AN oli arvostettu poliitikko. H přehlasované AN oli rehellinen mies. Mutta hned miistettiin miesmiehenä, joka melkein voitti. Miehenä, joka oli niin lähellä, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi lähellä. Ja se satui. Ne tytären se Brita meni naimisiin Kekosen pojan Tanelin kanssa. 2 perhettä, 2 poliittista vastustajaa yhdistivät avioliiton kautta. Se oli outoa. Se oli jännittävää. Mutta se oli myös tyypillistä Suomen pienellä poliittisella eliitillä. Kaikki tunsivat kaikki. Kaikki olivat sidoksissa toisiinsa. Vihollisuudet olivat harvoin henkilökohtaisia. Ne olivat poliittisia. Ja niin Fagerholm ja Kekonen oppivat elämään toistensa kanssa. Oppivat kunnioitamaan toisiaan, vaikka he eivät koskaan todella luotaneet toisiinsa. Paasikivi vietti viimeiset vuotensa Kultaranassa. H přehlasované AN kirjoitti. H přehlasované AN luki. H přehlasované AN katesoi, miten Kekonen johti maata. Joskus H přehlasované AN oli tyytyväinen. Joskus H přehlasované AN oli petynyt. Mutta useimmiten H přehlasované AN oli vain väsynyt. Väsynyt koko peliin. Väsynyt politiikan. Väsynyt elämään. H přehlasované AN kuoli vuonna 1956, vain muutama kuukausi sen jälkeen, kun H přehlasované AN oli jättänyt viran. H přehlasované AN ei koskaan nenit, miksi Kekosen aika tulisi. Ehkä se oli parempi eneinä. Ehkä H přehlasované AN ei olisi halunnut nähdä, miten paljon valta Kekonen keskitti itselleen. Miten paljon H přehlasované AN kaitti presidentin valtaoikeutensa. Miten paljon H přehlasované AN muutti Suomea. Neuvostoliitto seurasi Kekosta tarkasti. Eivät koskaan täysin luotaneet häneen. Mutta he myös ymmärsivät, että H přehlasované AN oli heidän paras vaihtoehtonsa. Sillä Kekonen oli pragmatinen. H přehlasované AN ymmärsi valtapolitiikka. H přehlasované AN tiesi, milloin joustaa ja milloin pitää kiinni.
Há přehlasované AN tiezi, miten pelata pelie tavala, joka tiiditti Moskovaa mutteita eisin enää iritenit sumea. Se oli vaikeata sapaino. Ja joskus há přehlasované AN epeonistui siinä. Ja pakas kriisi oli iksi epeonistuminen. Se oli hetki, jolloin há přehlasované AN menil iän pitkäl. Hetki, jolloin há přehlasované AN antoi leika Moskoval. Mutta useimmiten há přehlasované AN onnistui. Há přehlasované AN piti sumen rauhallisena. Há přehlasované AN piti sumen itsenäisenä, ainakin muodollisesti. Há přehlasované AN varmisti, että Suomi ei joutunut saman kohtaluun kuin Unkari tai Tšekoslovakia. Ja monel suomalaisil se riitti. He olivat valmiita hyväksymään rajoitetun suvereniteetin, kunhan he saivat pitää rauhan. Mutta toisil se ei koskaan riittänyt. He kokivat, että Kekkonen myi sumen. Että há přehlasované AN peti kansallisen elpeiden. Että há přehlasované AN teki Sumesta Moskovan nukehallitukseen. Tämä jako tämä erilainen näkemys Kekkosesta jatkuu vieläkin. Suomalaiset ovat edelleen jakautuneita siitä, oliko há přehlasované AN sankari vai roisto. Pelastaja vai peturi. Totuus on todennäköisesti jossain välissä. Há přehlasované AN oli sekä että. Há přehlasované AN oli monimutkainen ihminen, joka eli monimutkaisina aikoina ja teki monimutkaisia valintoja. Vuonna 1980, kun Kekkonen oli jo vanhana miehenä ja hänen terveitensä oli heikko, toimittaja kysyi häneltä, katuuko te mitään? Kekkonen ajateli pitkään. Sitten há přehlasované AN sanoi, politiikassa ei voi katua. Voi vain tehdä päätöksiä parhaansa mukaan sillä tiedolla, mikä sillä hetkellä on. Olen tehnyt päätöksiä. Jotkut olivat hyviä. Jotkut olivat huonoja. Mutta kaikki olivat välttämättömiä. Katuuko há přehlasované AN helmikuuta 1956? Katuuko há přehlasované AN tapa, hoja há přehlasované AN tuli valtaan? Katuuko há přehlasované AN Moskovan apua? Há přehlasované AN ei kosken sanonut suoraan. Mutta hänen silmissään oli jotain. Jokin varjo. Jokin epäilis. Jokin tun, että ehkäpä asiat olisivat voineet olla toisin. Mutta ne eivät olit. Historia oli tapahtunut. Päätökset oli tehty. Ja niiden kanssa hänen oli elettävää. Moskova se suuri napuri ideessä muuttui ajan mitan. Hruščov syrjäytettiin. Brežnev tuli valtaan. Sitten Andropov, Černenko, lopulta Gorbačov. Jokaisen johtajan kanssa Kekkonen joutui rakentamaan uuden suhteen. Jokaisen johtajan kanssa há přehlasované AN joutui todistamaan uudelleen, että há přehlasované AN oli luotettava. Se oli uvutavaa. Se oli jatkuvaa performanssia. Há přehlasované AN ei kosken voinut lefete. Há přehlasované AN ei kosken voinut olla varma. Sillä Neuvostoliitto oli arvamaton. Se satoi muuta politiikensa ihtekee. Se satoi vatia jotain uutta. Ja Kekkosen oli aina oltava valmis reagoimaan. Sumen kanssa opi elämään tässä tilanteessa. Opivat lukemaan rivien välistä. Opivat imertämään, mitä presidentti todella tarkoitti, vaikka há přehlasované AN ei voinut sanoa sitä suoraan. Opivat sensuurin. Itse sensuurin. He tiesivät, mistä ei saanut puhua. Mistä ei saanut kirjoittaa. Mitä ei saanut kritisoida. Sitä kutsuttiin sumetumiseksi. Prosessi, jossa maa vähitellen mukautui napurinsa toiveisiin. Prosessi, jossa vapaus rajoitui vähitellen, niin hitaasti, että sitä tuskin humasi. Mutta jälkikäteen, kun Neuvostoliitto romahti ja kylmäsota lopui, suomalaiset alkoivat imertää, kuinka pitkälle se oli mennyt. Kuinka paljon he olivat menettäneet. Kuinka paljon he olivat kompromissuineet. Ja niin alkoi uudelleenarviointi. Kekkosen uudelleenarviointi. Nen perinteinen se uudelleenarviointi. Jotkut historioitsijat olivat armollisia. He sanoivat, há přehlasované AN teki parhansa vaikeissa olosuhteissa. Há přehlasované AN pelasti Sumen sodalta. Há přehlasované AN ansaitsii kiitollisuuden. Toiset olivat kriittisempia. He sanoivat, há přehlasované AN menil iän pitkäl. Há přehlasované AN uhrasi leika.
Há přehlasované AN vahingoiti demokratia peruuta matomasti. Ja jotkut olivat jotain siltä väliltä. He sanoivat há přehlasované AN oli tuotiensa aika kautensa. Há přehlasované AN teki sen, mitä silloin pidettiin välttämättömänä. Me voi tuomita hoente historian lukua jälkikäteen. Mutta riippumatta siitä, miten hoente arvioidaan, iksi eija on selfe, Urho Kekkonen me eriti sumea. Nen vaikutuksensa tuntuu vieläkin. Papa hoja presidentti katsotaan sumissa. Pa hoja valtake ITTN. Pa hoja suhde Venäjään nechedeen. Kaikki nämä ovat osa Kekkosen perinteä. Há přehlasované AN rakensi järjestelmän. Ja vaikka järjestelmä muuttui hänen kuolemansa jälkeen, sen jäljet ovat ihan näkyvissä. Suomi on pieni maa suurten napurien välissä. Se on tosiasia, joka ei kosken muutu. Ja kysymys, joka Kekkonen joutui kohtaamaan, on sama kysymys, jonka jokainen Suomen johtaja joutuu kohtaamaan, miten pieni maa selviää suurten keskelle? Kekkosen vastaus oli diplomatialla. Hän ei tänääli siidele. Realismilla. Ja tarvittaessa kompromisseilla. Se ei ole tämä ideellinen vastaus. Mutta se on vastaus, joka piti Suomen pistissä. Ja niin, kun me katsom taksepäin tuohon helmikuun iähän vuonna 1956, me enemme enemmän kuin vein valit. Me enemme käen tien. Me enemme hetken, jolloin historia muutti suunta. Me enemme miehen, joka voitti 2 äänen erolla ja hallitsi lähes 30 vuotta. Me enemme järjestelmän, joka rakennettiin ääni kerrallaan, päätös kerrallaan, kompromissi kerrallaan. Me enemme Suomen kylmän sodan aikana. Suomen, joka tasapainoili itsenäisyyden ja riippuvuuden välillä. Suomen, joka yritti selittää identiteetinsä samalla kun se mukautti itseään todellisuuteen. Ja me enemme, että historia ei kosken ole yksinkertainen. Että sankarit ja roistot eivät ole selvästi erotettavissa. Että kaikki valinnat tulevat hintaan. Urho Kekkosen hinta oli korkea. Mutta se, mitä há přehlasované AN sai vastineeksi, oli Suomen selviytyminen. Oliko se arvoista? Jokaisen on päätettävä itse. Mutta ei voi kiistää, että se alkoi siitä. Siitä yhdestä äänestä. Siitä yhdestä jästä. Siitä yhdestä päätöksestä, joka muutti kaiken. Kun tarkastelemme sitä helmikuun päivää vuonna 1956 tarkemmin, yksityiskohdat muuttuvat entistä mielenkiintoisemmiksi. Eduskuntatalon salissa 300 valitsijamiestä odotti. Jokainen heistä tiesi, että heidän äänensä oli tärkeä. Mutta vain harvat heistä tiesivät, kuinka tärkeä. Aamulla ennen äänestystä monet valitsijamiehet olivat saaneet viestejä. Puhelinsoitoja. Henkilökohtaisia vierailuja. Kaikki yrittivät vaikuttaa viime hetkellä. Kaikki taistelevat viimeisistä äänistä. Maalaisliitolaiset olivat järjestäneet aamiisen omilla valitsijamiehillään. Siellä Kekkonen itse puhui. Há přehlasované AN vakuutti. Há přehlasované AN lupasi. Há přehlasované AN teki selväksi, että tämä oli heidän hetensä. Tämä oli hetki, jolloin maalaisliitto voisi eniten voimansa. Sosiaalidemokraatit kokoontuivat mies. Fagerholm puhui heil. Há přehlasované AN oli rauhallinen. Há přehlasované AN oli varma. Há přehlasované AN sanoi, me voitam. Luvut ovat maiten puolellam. Historia on maiten puolellam. Mutta historia, kuten pian selvisi, oli Kekkosen puolella. Kun valitsijamiehet alkoivat saapua eduskuntataloon, ilmapiiri oli jännittynyt. Toimittajat olivat peikalla. Kamerat olivat valmiina. Kansakunta odotti. Jotkut valitsijamiehet olivat itsevarmoja. He tiesivät, ketä he tulivat äänestämään. He olivat tehneet päätöksensä jo kauan sitten. Mutta toiset olivat epävarmoja. He heiluivat. He miettivät vielä. Ja oli niitä, jotka olivat jo päättäneet pätee. Niitä, jotka olivat luvanneet itse, mutta aikoivat tehdä toista. Niitä, jotka olivat tehneet omat salaiset kaupansa. Kun valitoimitus alkoi kello 3 iltapäivällä, sali oli täynnä. Kaikki 300 valitsijamiestä olivat peikalla. Puheenjohtajana Kekkonen avasi toimitukseen. Hänen äänensä oli vaka.
Há přehlasované AN eneiti viralislta. Há přehlasované AN eneiti puoluitomalta. Buta siselehá přehlasované AN olitulesa. Siselehá přehlasované AN lasky énie. Siselehá přehlasované AN pelkesia toivoi. Ensimeinen kierros meni odotusten muken. Kuken iletixie. Keiki äänestifet omia ehdokeita. Siten alkoi neuvotelutauko. 4 tuntia aika. 4 tuntia vaikuta. 4 tuntia tehdään viime hetken kaupoja. Häiteville oli kaaosta. Puolueiden edustajat kävivät kiihkitä keskusteluja. Valitsijamiehet muodostivat ryhmiä. Puhuttiin. Neuvoteltiin. Ukeltiin. Luvatiin. Paasikiven asettuminen ehdoltoisella kierroksella oli iletis. Utassa oli mies epätoivoinen yritys. Yritys pelastaa tilanne. Yritys ST Kekkonen. Utassa epäonnistui. Sille SKDL:n valitsijamiehet eivät äänestäneet häntä. Heidän ojinsa olivat selfet ei Paasikive. Vein Kekkonen ja Fagerholm saavat tukea. Kun kolmas kierros alkoi, jännite oli käsin kosketeltavaa. Kaikki tiesivät, että NYT ratkeavat. NYT nähdään kuka voita. Äänestys kesti kauan. Jokainen nimi luettiin. Jokainen lipu pudotettiin. Jokainen hetki oli tuskallinen niille, jotka odotivat. Ja sitten lopulta liput laskettiin. Ja tulos oli selfe. Kekkonen 151, Fagerholm 149. Salissa oli hetken hiljaisuus. Sitten taputuksia. Sitten Kekkosen ankara katse, joka lopetti taputukset. Há přehlasované AN oli voitanut. Uta há přehlasované AN tiesi, että voito oli kiistanalainen. Há přehlasované AN tiesi, että monet epäilisivät. Há přehlasované AN tiesi, että hänen olisi elettävä eneiden epäilien kanssa. Uta há přehlasované AN oli valmis siihen. Há přehlasované AN oli valmis taistelemaan. Há přehlasované AN oli valmis todistamaan, että há přehlasované AN oli oikea valinta. Ja seuraavat 26 vuotta há přehlasované AN tekikin juuri sitä. Mutta tuo helmikuun Y přehlasované o jej ena LMN. Se oli Y přehlasované o, jolloin kaikki alkoi. Y přehlasované o, jolloin X ääni ratkeisi. Y přehlasované o, jolloin historia muuttui. Ja me, jotka katsom taaksepäin, voimme ihmetellä, mitä olisi tapahtunut, jos tulos olisi ollut erilainen? Mitä olisi tapahtunut, jos Fagerholm olisi voitanut? Mitä olisi tapahtunut, jos ne 2 valitsijamiestä eivät olisi vaihtaneet mieltään? Me emme teetä. Me emme tule koskaan tietämään. Sillä historia kulki tätä tietä. Ja tätä tietämme elämme sen seurauksia. Urho Kekkosen tai joka alkoi 1 äänestä. Tai joka kesti lähes 3 vuosikymmentä. Tai joka määritti Suomen kylmän sodan aikana ja jonka vaikutukset tuntuvat vieläkin. Se on tarina valasta. Tarina kompromisseista. Tarina siitä, miten pienet valinnat voivat johtaa suuriin seurauksiin. Ja se on tarina, joka maiten on miistettävä. Sillä vain miistamalla voim imertää. Ja vain imertämällä voim välttää samat virhit tulevaisuudessa. Historia toista itseään, sanotaan. Mutta sen ei tarvitse. Jos me opim. Jos me muistam. Jos me pitämme silmämme auki. Urho Kekkonen on poissa. Neuvostoliitto on poissa. Kylmä on ohi. Mutta kysymykset jäävät. Kysymykset valasta. Kysymykset demokratiasta. Kysymykset siitä, miten pieni maa selviää suurten joukossa. Ja niihin kysymyksiin maiten on edelleen vastatava. Joka päivä. Joka valinnalla. Joka äänellä. Sillä lopulta aivan kuten helmikuussa 1956, jokainen ääni ratkaisee.